Sori sit meidän matsista. Mä en vaan tajua mikä se ongelma on. Mä oon vaan huolissani Eliaksesta. Ihan niin kuin sekin on. Mä en muuten varmaan edes jaksanut kiittää sitä, kuinka hienosti sä toimit sillä juhlissa. Tein vaan se mitä piti. Elias on mulle ihan tärkeä. Vaikka en olekaan vessa. Se voisi olla parempi, jos sä antaisit Miskaan huolehtia sitä välillä. Enhän mä sitä estänyt. Kyllä se Eliaskin vähän ihmettelee, kun sä rappaat sitä täällä katsomassa. Sanoks niin vai? Tietysti se arvostaa sitä, että sä autoit, mutta sä sanot, että se toivoisi, että sä pysyisit pois. Se on sulle varmaan ihan ok. Hyvä. Nyt kuitenkaan jää synkistelemään. Tervetuloa takaisin, rakas poikani. No, rauhoitu nyt. Täällä on lihapullia, persikoita, sun lempiruokaas. Jaa. Päivällä oli kyllä vähän toinen kalkatus kellossa. Siis kun mä järkytyin niin hirveästi sinun kohtalostas. Myöhemmin rupesin sitten katumaan, kun mä ymmärsin, että sinähän sä oot tässä se, joka on kärsinyt. Menihän se perille. Sä pitää kaikki huolessa heittää minulle. Mä autan sinua ihan aina kaikesta täydestä äidin sydämestä ja tässä. On niin kuin näen tuommoista palanpainiketta. Onnakas. En ollenkaan niin kuin paheksu. Tässä nyt oikein juonit. Eikö, mä pidän susta vaan huolta. Kun mähän olen nyt sun elämässä ainoa nainen, joka ei koskaan pitää hietä. Enkö ookin? Olet. No niin. No niin, joko saa ruokaa? Aika ihanaa. Kun taalasmaita on taas talo täynnä montako. 4, 5, noin. Mites sä täältä? Jaksanut himaakaan lähteä. Kelpaako seura? Sä tulit vissiin Eliasta kattoo. Ei ne mua siellä tarvii. Sebastian ja Miska pitää siitä huolta. Sen tila on joka tapauksessa ihan pakaa. Pahin on ohi. Tää on ollut varmaan mun työurani raskain vuoro. Paljon tuttuja. Onneksi sulle ei käynyt mitään. Kiitos sun. Sähän mut suojaa vedit. Sä taisit vähän säikähtää sitä, mitä mä sanoin sulle niissä juhlissa. Mut tarkoitus ei ollut mitenkään ahdistella. En mä mitenkään silleen sitä ottanut. Ja sähän vaan sanoit, että mä en oo mikään pentu. No hyvä, mut mä haluun, että sä et tunne olos mitenkään epämukavaksi kotona tai... Ei tietenkään. Meneekö sun myöhään tänään? Vois kehittää jotain mun duunivuoron jälkeen. En mä tänään irtoa täältä mihinkään, mutta heti kun mä ehdin, niin tehdään vaan jotain yhdessä. Se olisi kiva. Joo, nyt mun pitää mennä. Joudun kertoa taas ikäviä uutisia. No, tähän. Perhana, mä unohdin mun kännykän. Mikäs sulla? Taitaa olla vakava, kun Kalle ei voinut puhelimessa kertoa. Kyllä nyt voi ihan yhtä lailla hyviäkin uutisia.
Ei se aina tarvitse olla noin negatiivinen. Hei. Hyvä, kun pääsitte heti tulemaan. Mä sain neurokirurgin raportin leikkauksesta. No niin, anna tulla. Eikä äiti kuole. Niin koska te rupeatte herättää sitä? Mä oon pahoillani. Vaikka me herätettäis Paula, niin hän tuskin on enää entisellään. Yksikään näistä ajoista olisi. Moi.